Evankeliumi Matteuksen mukaan, 25. ja 26. luku. 25. luku. Jeesus puhuu vertauksen 10 neitsyöstä, palvelijoille uskotusta leiviskästä, kertoo, kuinka ihmisen poika tulemuksessa on tuomitseva kansat. Silloin on taivasten valtakunta oleva 10 neitsyen kaltainen, jotka ottivat lampunsa ja lähtivät ylkää vastaan. Mutta 5 heistä oli tyhmää ja 5 ymmärtäväistä. Tyhmät ottivat lampunsa, mutta eivät ottaneet öljyä mukaansa. Mutta ymmärtäväiset ottivat öljyä astioihinsa ynnä lampunsa. Yljän viipyessä tuli heille kaikille uni ja he nukkuivat. Mutta yösydänä kuului huuto. Katso, ylkä tulee, menkää häntä vastaan. Silloin kaikki nämä neitsyöt nousivat ja laittoivat lampunsa kuntoon. Ja tyhmät sanoivat ymmärtäväisille, antakaa meille öljyänne, sillä meidän lampumme sammuvat. Mutta ymmärtäväiset vastasivat ja sanoivat, emme voi, se ei riitä meille ja teille. Menkää ennemmin myyjän luo ostamaan itsellenne. Mutta heidän lähdettyään ostamaan ylkä tuli, ja ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kanssansa häihin ja ovi suljettiin. Ja myöhemmin toisetkin neitsyöt tulivat ja sanoivat, Herra, Herra, avaa meille. Mutta hän vastasi ja sanoi, totisesti minä sanon teille, minä en tunne teitä. Valvokaa siis, sillä ette tiedä päivää, ettekä hetkeä. Sillä tapahtuu niin kuin tapahtui, kun mies matkusti muille maille. Hän kutsui palvelijansa ja uskoi heille omaisuutensa. Yhdelle hän antoi 5 leiviskää, toiselle 2 ja kolmannelle 1, kullekin hänen kykyjensä mukaan ja lähti muille maille. Se, joka oli saanut 5 leiviskää, meni kohta ja asioitsi niillä ja voitti toiset 5 leiviskää. Samoin 2 leiviskää saanut voitti toiset 2. Mutta yhden leiviskän saanut meni pois ja kaivoi kuopan maahan ja kätki siihen herransa rahan. Pitkän ajan kuluttua näiden palvelijoiden herra palasi ja ryhtyi tilintekoon heidän kanssaan. Silloin tuli se, joka oli saanut 5 leiviskää ja toi toiset 5 leiviskää ja sanoi, Herra, 5 leiviskää sinä minulle annoit, uskoit, katso, toiset 5 leiviskää minä olen voittanut. Hänen herransa sanoi hänelle, hyvä on sinä hyvä ja uskollinen palvelija, vähässä sinä olet ollut uskollinen, minä panen sinut paljon haltijaksi, mene herrasi iloon. Myös se, joka oli saanut 2 leiviskää, tuli ja sanoi, Herra, 2 leiviskää sinä minulle uskoit, katso, toiset 2 leiviskää minä olen voittanut. Hänen herrassa sanoi hänelle, hyvä on sinä hyvä ja uskollinen palvelija, vähässä sinä olet ollut uskollinen, minä panen sinut paljon haltijaksi, mene herrasi iloon. Sitten myös se, joka oli saanut 1 leiviskän, tuli ja sanoi, Herra, minä tiesin sinut kovaksi mieheksi. Sinä leikkaat sieltä, mihin et ole kylvänyt, ja kokoat sieltä, missä et ole eloa viskannut. Ja peloissani minä menin ja kätkin sinun leiviskäsi maahan. Katso, tässä on omasi. Mutta hänen herransa vastasi ja sanoi hänelle, sinä paha ja laiska palvelija. Sinä tiesit minun leikkaavan sieltä, mihin en ole kylvänyt, ja kokoavan sieltä, missä en ole viskannut. Sinun olisi siis pitänyt jättää minun rahani rahanvaihtajille, niin minä tultuanne olisin saanut omani takaisin korkoinen. Ottakaa sen tähden leiviskä häneltä pois ja antakaa sille, jolla on 10 leiviskää. Sillä jokaiselle, jolla on, annetaan ja hänellä on oleva yllin kyllin, mutta jolla ei ole, siltä otetaan pois sekin, mikä hänellä on. Ja heittäkää tuo kelvoton palvelija ulos pimeyteen. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Mutta kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan ja kaikki enkelit hänen kanssaan, silloin hän istuu kirkkautensa valtaistuimelle. Ja hänen eteensä kootaan kaikki kansat ja hän erottaa toiset toisista, niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Ja hän asettaa lampaat oikealle puolelle, mutta vuohet vasemmalle. Silloin kuningas sanoo oikealla puolella oleville, tulkaa minun isäni siunatut ja omistakaa se valtakunta, joka on ollut teille valmistettuna maailman perustamisesta asti. Sillä minun oli nälkä ja te annoitte minulle syödä. Minun oli jano ja te annoitte minulle juoda. Minä olin outo ja te otitte minut huoneeseenne. Minä olin alaston ja te vaatetitte minut. Minä sairastin ja te kävitte minua katsomassa. Minä olin vankeudessa ja te tulitte minun tyköni. Silloin vanhurskaat vastaavat hänelle sanoen, Herra, milloin me näimme sinut nälkäisenä ja ruokimme sinut, tai janoisena ja annoimme sinun juoda? Ja milloin me näimme sinut outona ja otimme sinut huoneeseemme, tai alastomana, ja vaatetimme sinut?
Ja milloin me näemme sinun sairastavan tai olevan vankeudessa ja tulimme sinun tykösi? Niin kuningas vastaa ja sanoo heille, totisesti minä sanon teille, kaikki mitä olette tehneet yhdelle näistä minun vähimmistä veljestäni, sen te olette tehneet minulle. Sitten hän myös sanoo vasemmalla puolella oleville, menkää pois minun tyköäni, te kirotut, siihen iankaikkiseen tuleen, joka on valmistettu perkeleille ja hänen enkeleillensä. Sillä minun oli nälkä ja te ette antaneet minulle syödä. Minun oli jano ja te ette antaneet minulle juoda. Minä olin outo ja te ette ottaneet minua huoneeseenne. Minä olin alaston ja te ette vaatettaneet minua. Sairaana ja vankeudessa ja te ette käyneet minua katsomassa. Silloin hekin vastasivat sanoen, Herra, milloin me näemme sinut nälkäisenä tai janoisena tai outona tai alastona tai sairaana tai vankeudessa, emmekä sinua palvelleet? Silloin hän vastasi heille ja sanoi, totisesti minä sanon teille, kaiken minkä te olette jättäneet tekemättä yhdelle näistä vähimmistä, sen te olette jättäneet tekemättä minulle. Ja nämä venevät pois iankaikkiseen rangaistukseen, mutta vanhurskaat iankaikkiseen elämään. 26. luku. Jeesus sanoi kohta joutuvansa ristiinnaulittavaksi. Ylipapit ja kansan vanhimmat neuvottelevat Jeesuksen kiinniottamisesta. Jeesus voidellaan. Juudas tarjoutuu kavaltamaan hänet. Jeesus syö pääsiäislampaan ja asettaa ehtoollisen. Sanoo opetuslastensa loukkaantuvan häneen, rukoilee Getsemanessa. Hänet vangitaan, hänet tutkitaan suuressa neuvossa. Pietari kieltää Jeesuksen. Ja kun Jeesus oli lopettanut kaikki nämä puheet, hän sanoi opetuslapsillensa, te tiedätte, että kahden päivän perästä on pääsiäinen. Silloin ihmisen poika annetaan ristiinnaulittavaksi. Silloin ylipapit ja kansan vanhimmat kokoontuivat Kaifas-nimisen ylimmäisen papin palatsiin ja neuvottelivat, kuinka ottaisivat Jeesuksen kiinni kavaluudelle ja tappaisivat hänet. Mutta he sanoivat, ei juhlan aikana, ettei syntyisi meteliä kansassa. Kun Jeesus oli Betaniassa pitallisen Simonin asunnossa, tuli hänen luoksensa nainen mukana alabasteri pullo täynnä kallisarvoista voidetta, minkä hän vuodatti Jeesuksen päähän hänen ollessaan aterialla. Mutta sen nähdessä hänen opetuslapsensa närkästyivät ja sanoivat, mitä varten tämä haaskaus? Olisihan sen voinut myydä kalliista hinnasta ja antaa rahat köyhille. Kun Jeesus sen huomasi, sanoi hän heille, miksi pahoitatte tämän naisen mieltä? Sillä hän teki hyvän työn minulle. Köyhät teillä on aina keskuudessanne, mutta minua teillä ei ole aina. Sillä kun hän valoi tämän voiteen minun ruumilleni, teki hän sen minun hautaamistani varten. Totisesti minä sanon teille, missä ikinä kaikessa maailmassa tätä evankeliumia saarnataan, siellä sekin, minkä hän teki, on mainittava hänen muistoksensa. Silloin meni yksi niistä 12 nimeltä Juudas Iskariot ylipappien luo ja sanoi, mitä tahdotte antaa minulle, niin minä saatan hänet teidän käsiinne. Ja he maksoivat hänelle 30 hopearahaa. Ja siitä hetkestä hän etsi sopivaa tilaisuutta kavaltaaksensa hänet. Mutta ensimmäisenä happamattoman leivän päivänä opetuslapset tulivat Jeesuksen tyköä ja sanoivat, mihin tahdot, että valmistamme pääsiäislampaan sinun syödäksesi? Niin hän sanoi, menkää kaupunkiin sen ja sen luo ja sanokaa hänelle, opettaja sanoo, minun aikani on lähellä. Sinun luonasi minä syön pääsiäisaterian opetuslasteni kanssa. Ja opetuslapset tekivät niin kuin Jeesus oli heitä käskenyt ja valmistivat pääsiäislampaan. Ja kun ehto tuli, asettui hän aterialle 12 opetuslapsensa kanssa. Ja heidän syödessään hän sanoi, totisesti minä sanon teille, yksi teistä kavaltaa minut. Silloin he tulivat kovin murheelliseksi ja rupesivat toinen toisensa perästä sanomaan hänelle, Herra, enkä minä ole se. Hän vastasi ja sanoi, joka minun kanssani pisti käteensä vatiin, se kavaltaa minut. Ihmisen poika tosin menee pois, niin kuin hänestä on kirjoitettu, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta ihmisen poika kavalletaan. Parempi olisi sille ihmiselle, että hän ei olisi syntynyt. Niin Juudas, joka hänet kavalsi, vastasi ja sanoi, Rabbi, enkä minä ole se. Niin hän sanoi hänelle, sinäpä sen sanoit. Ja heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi mursi ja antoi opetuslapsillensa ja sanoi, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini. Ja hän otti maljan, kiitti ja antoi heille ja sanoi, juokaa tästä kaikki.
sillä tämä on minun vereni, liiton veri, joka monen edestä vuodatetaan syntien anteeksi antamiseksi. Ja minä sanon teille, tästä edes minä en juo tätä viinipuun antia ennen kuin sinä päivänä, jona juon sitä uutena teidän kanssanne isäni valtakunnassa. Ja veisattuaan kiitosviren he lähtivät öljymäelle. Silloin Jeesus sanoi heille, tänä yönä te kaikki loukkaannutte minuun, sillä kirjoitettu on, minä lyön paimenta ja lauman lampaat hajotetaan, mutta ylösnoustuani niin minä menen teidän edellänne Galileaan. Niin Pietari vastasi ja sanoi hänelle, vaikka kaikki loukkaantuisivat sinuun, niin minä en koskaan loukkaannut. Jeesus sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, että tänä yönä, ennen kuin kukko laulaa, sinä kolmesti minut kiellät. Pietari sanoi hänelle, vaikka minun pitäisi kuolla sinun kanssasi, en sittenkään minä sinua kiellä. Samoin sanoivat myös kaikki muut opetuslapset. Sitten Jeesus tuli heidän kanssaan Getsemanen nimiselle maatilalle ja hän sanoi opetuslapsillensa, istukaa tässä sillä aikaa, kun minä menen ja rukoilen tuolla. Ja hän otti mukaansa Pietarin ja ne kaksi Sebedeuksen poikaa ja hän alkoi murehtia ja tulla tuskaan. Silloin hän sanoi heille, minun sieluni on syvästi murheellinen kuolemaan asti, olkaa tässä ja valvekaa minun kanssani. Ja hän meni vähän edemmäksi, lankesi kasvoilleen ja rukoili sanoen, isäni, jos mahdollista on, niin menköön minulta pois tämä malja. Ei kuitenkaan niin kuin minä tahdon, vaan niin kuin sinä. Ja hän tuli opetuslasten tykö ja tapasi heidät nukkumasta ja sanoi Pietarille, niin ette siis jaksaneet yhtä hetkeä valvoa minun kanssani. Valvokaa ja rukoilkaa, ette joutuisi kiusaukseen. Henki tosin on altis, mutta liha on heikko. Taas hän meni pois. Toisen kerran ja rukoili sanoen, isäni, jos tämä valja ei voi mennä minun ohitseni, minun sitä juomattani, niin tapahtukoon sinun tahtosi. Ja tullessaan hän taas tapasi heidät nukkumassa, sillä heidän silmänsä olivat käyneet raukeiksi. Ja hän jätti heidät, meni taas ja rukoili kolmannen kerran ja sanoi samat sanat uudestaan. Sitten hän tuli opetuslasten tykö ja sanoi heille, te nukutte vielä ja lepäätte, katso hetki on lähellä ja ihmisen poika annetaan syntisten käsiin. Nouskaa, lähtekäämme, katso, se on lähellä, joka minut kavaltaa. Ja katso, hänen vielä puhuessaan tuli Juudas, yksi niistä 12, ja hänen kanssaan lukuisen joukko ylipappien ja kansanvanhinten luota, miekat ja seipäät käsissä. Ja se, joka hänet kavalsi, oli antanut heille merkin sanoen, se, jolle minä suuta annan, hän on se, ottakaa hänet kiinni. Ja kohta hän meni Jeesuksen luo ja sanoi, terve rappi, ja antoi hänelle suuta. Niin Jeesus sanoi hänelle, ystäväni, mitä varten sinä tänne tulit? Silloin he tulivat Jeesuksen luo, kävivät hänen käsiksi ja ottivat hänet kiinni. Ja katso, eräs niistä, jotka olivat Jeesuksen kanssa, ojensi kätensä, veti miekkansa ja iski ylimmäisen papin palvelijaa ja sivasi häneltä pois korvan. Silloin Jeesus sanoi hänelle, pistä miekkasi tuppeen, sillä kaikki, jotka miekkaan tarttuvat, ne miekkaan hukkuvat. Vai luuletko, etten voisi rukoilla isääni niin, että hän lähettäisi heti minulle enemmän kuin 12 legioonaa enkeleitä? Mutta kuinka silloin kävisivät toteen kirjoitukset, jotka sanovat, että näin pitää tapahtuman? Sillä hetkellä Jeesus sanoi joukolle, niin kuin ryöväriä vastaan te olette lähteneet minua miekoilla ja seipäillä vangitsemaan. Joka päivä minä olen istunut pyhäkossa opettamassa, ettekä ole ottaneet minua kiinni. Mutta tämä kaikki on tapahtunut, että profeettain kirjoitukset kävisivät toteen. Silloin kaikki opetuslapset jättivät hänet ja pakenivat. Mutta Jeesuksen kiinniottajat veivät hänet ylimmäisen papin Kaifaan eteen, jonne kirjanoppineet ja vanhimmat olivat kokeutuneet. Ja Pietari seurasi häntä taaempana ylimmäisen papin esipihan asti. Hän meni sinne ja istui palvelijan joukkoon nähdäksensä, kuinka lopulta kävisi. Mutta ylipapit ja koko neuvosto etsivät väärää todistusta Jeesusta vastaan tappaakseen hänet. Mutta eivät löytäneet, vaikka monta väärää todistajaa oli tullut esiin, mutta vihdoin tuli kaksi ja he sanoivat, tämä on sanonut, minä voin hajottaa maahan Jumalan temppelin ja kolmessa päivässä sen rakentaa. Silloin ylimmäinen pappi nousi ja sanoi hänelle, etkö vastaa mitään siihen, mitä nämä todistavat sinua vastaan, mutta Jeesus oli vaiti. Niin ylimmäinen pappi sanoi hänelle, minä vannotan sinua elävän Jumalan kautta, että sanot meille, oletko sinä Kristus, Jumalan poika. Jeesus sanoi hänelle,
Sinäpä sen sanoit, mutta minä sanon teille, tästä edes te saatte nähdä ihmisen pojan istuvan voiman oikealla puolella ja tulevan taivaan pilvien päällä. Silloin ylimmäinen pappi repäisi vaatteensa ja sanoi, hän on pilkanut Jumalaa. Mitä me enää todistajia tarvitsemme? Katso, nyt kuulitte hänen pilkkaamisensa. Miten teistä on? He vastasivat sanoen, hän on vikapää kuolemaan. Silloin he sylkivät häntä silmille ja löivät häntä nyrkillä kasvoihin ja toiset sivalsivat häntä poskille ja sanoivat, profeetoi meille Kristus, kuka se on, joka sinua löi? Mutta Pietari istui ulkopuolella esipihassa. Ja hänen luokseen tuli muuan palvelijatar ja sanoi, sinäkin olit Jeesuksen galilealaisen seurassa. Mutta hän kielsi kaikkien kuulla ja sanoi, en ymmärrä mitä sanot. Ja kun hän oli mennyt ulos portille, näki hänet siellä toinen nainen ja sanoi siellä oleville, tämäkin oli Jeesuksen nasarilaisen seurassa. Ja taas hän kielsi valalla vannoin, en tunne sitä miestä. Vähän sen jälkeen tulivat ne, jotka siinä seisovat ja sanovat Pietarille, totisesti sinä myös olet yksi heistä. Sillä kieli murteeseenkin ilmaisee sinut. Silloin hän rupesi sadattelemaan ja vannomaan, en tunne sitä miestä. Ja samassa lauloi kukko. Niin Pietari muisti Jeesuksen sanat, jotka hän oli sanonut, ennen kuin kukko laulaa, sinä kolmesti minut kiellät. Ja hän meni ulos ja itki katkerasti.